Hei hei, tervetuloa peliperjantaihin. Tänään Saulin Shakin peliperjantaissa katsotaan joukkue SM-kisojen sunnuntai 24. päivä 9. yksi peli. Ja se näkyy tuossa ylhäällä. Ja kun mä katsoin tämän pelin, mä olin, että hei, tää on hyvä peli, katsotaan tää. Sitten mä vasta tajusin sen jälkeen, kun mä olin päättänyt mielessäni, niin että mä katsotaan tää peli, kun tää on aika mielenkiintoinen, suoraviivainen ja näyttäväkin peli. Sitten mä tajusin, että hei, viikko sitten me katseltiin just Jyrkin peliä. Mutta niin, katsotaan miten tällä kertaa Jyrki Kytöniemellä käy. Jyrki Kytöniemihän on paljon ansioitunut siinä, että se tekee paljon tämmöistä JSM-toimikuntahommaa ja arvostaa silleen häntä ja näin. Ja aika etenkin joukkuepeleissä hän on oikein niin kuin kunnostautunut. Ajattelee hyvin joukkuetuja, jos tarvii joukkue jotain erityisiä suorituksia tai tuloksia, no kukapa joukkue ei haluaisi voittoja, niin hän on silleen hyvä joukkuepelaaja kaiken puoli. Hän pelaa tässä Valkeilla ja tämä on Tammersakin kutospöytä ja sitten Aki Pitkä-Aho tuolta Raahen linnakkeesta niin pelaa tässä mustella. Ja Aki Pitkä-Aho vie tätä ranskalaiseen ja sieltä tuli ratsa C3, ratsu F6. Ja sitten lähti G5. Tämä on yksi vaihtoehto, ja tässä yleisimmät oikeastaan on lähti E7, ja sitten toiseksi yleisin on vissiin lyönti, ja kolmanneksi yleisin on tämä McCutcheon-systeemi, jossa itse asiassa McCutcheonissa näyttäisi, että musta on jopa saanut parhaimmat pisteet, että se on kyllä jännä tuo McCutcheon. Mutta nyt tässä tuli D lyö E4, ratsu lyö E4, ja nyt älkää nyt menkää siellä kotona syömään sitä, hei, sieltä daami tippuu. No niin, lähdettiin 7. Ja nyt sitten ehkä hieman yllättäen joillekin on, että valkea lyö tuonne lähetillä tuonne F6, eikä ratsulla, eli luopuu lähettiparista. Mutta valkea saa hyvän ratsu tää kesken lautaa. Ja nyt jos sen söisi lähetillä, niin sitten ratsu F3 jälkeen tässä alkaa olla pieniä ongelmia, että kohta valkea lyö. Ja, ei se nyt lyö, mutta no kyllä näin voi pelata. Onhan tälle Shanklandi muun muassa pelannut. Dami D2, ratsu D7, pitkä linna ja sitten hyökätään niin maan perusteellisesti. Kyllä tälleen voi pelata, mutta ei hirveän paljon tullut. Enemmän on tässä tullut sitten kyllä lähettilyä on se yleisempi jo. No suunnilleen yhtä yleisin joo, mutta kuitenkin. Kyllä lähettillä voi lyödä ilman muuta, miksei voisi. Mutta sitten se lähti ihan tähän tuohon F6, ja pitää vähän miettiä, mitä sillä tekee, mutta tietysti vähän yrittelijämpi on tämmöinen kielly F6, ja täällä on itse asiassa musta saanut ihan hyviä tuloksia, mutta tämä tulee kaksosotilas, jotakuta voisi pelottaa tämä G-linja, ettei voi ainakaan tehdä lyhytä torjutusta, se ei ihan pidä paikkansa, sekin on kyllä mahdollista tehdä torjutus valkeilla, vähän niin kuin kielly F6 tuossa karokannissakin, ja näin. Että kyllä tässä valkeilla pitäisi siellä etua, valkeilla pelaa ratsu F3, miksei pelaisi. Ja nyt musta tekee hieman harvinaisen siirron, joka on ratsu D7, yleensä pelataan heti F5 tai B6 tai ehkä A6 ja tällaisia siirtoja. Esimerkiksi jos tulee F5, ratsu C3 tulee tänne yleensä, A6, G3 sivustoidaan ja tällä lailla on mennyt pelejä ja valkeilla vissiin vähän parempia. Valkeilla nimenomaan tekee lyhyen torjutuksen. Näin. Tässä on kyllä musta itse asiassa pärjännyt ihan. Aika 50-50 melkein, ei nyt ihan, ei nyt ihan silleen 50-50, mutta melkein. B4, ratsu A4, daamishakki, jos varmaan kiva, daamit vaihtuu. Ja tällä lailla. Ja millä tässä pitäisi musta aika lailla tasavoimaisin pelein pelailla. Ehkä silleen hieman yllättävä, että tälle ei tullut ehkäpä jopa. Mutta tuli tämmönen ratsu D7. Ja siihen lähetti C4. Daami D2 on myös vaihtoehto. Ja C6. Ja siihen sitten C3. Tästä C3 sitä en ihan tykkää ja sitä ei ole pelattukaan oikeastaan. Kuningatar E2 on tässä usein. Eli tässä on tämä E-linja. Eli jos tulee jotain F5, niin sitten pitää vähän katella, että tulee jotakin lyöntejä voi tulla. Ei nyt ehkä ihan E6, mutta voi sekin jossain muun nimessä tulla. Mutta sitten katellaan tätä F5 ja tälleen. Niin tässä ei itse asiassa F5 oikein kannata pelata. Ratsu ED2 ja sitten me ruvetaan pelaamaan niinku ruuduilla ja
ruutuheikkauksilla ja sellaisilla, ja valkea pitäisi olla tässä kyllä etua. Mutta tuli tosiaan C3, ehkä pikkasen varovainen, ei se nyt syötä mitään. Ja nyt voisi ehkä sitten pelata ihan vaan silleen rohkeasti F5, jopa B5 ehkä. Ja sitten, no mihin tuo lähti menee, se onkin hyvä kysymys. Meneekö se B3? Ehkä se menee, mutta jos se menee B3, niin se tuli pelata jopa C5. Ja nyt näkyy se, että miksi se daami E2 oli ihan hyvä, niin olisi toi tippunut tuossa vaiheessa, ei pääse tulemaan. Niin tässä on musta oli ihan ok peli, tälleen näin, vaan retesti eteenpäin. Mutta tuli ratsu G3. Niin tota, niin. Elikkä, joo, siis tuli C3 ja tuli F5. Noniin, no tätä ei ole paljon pelattu tätä asemaa. F5, ratsu G3. Ehkä se ratsu ED2 olisi voinut ehkä olla joustavampi. Nyt täällä koneessa on tällaisia H5, jos siellä tulee H4, niin ratsu F6, siis me parkkerataan tuohon G4, ja siinä pitää vähän aina katsella näitä lyöntejä tänne, daami C7, ehkä lyöntejä pitää katsoa, joskus pitää katsoa ratsuja 3, kun ei haluta syödä, kun toi tippuu, jos daami on C7, ton tyyppisiä ideoita, niin tota, joo, ja kunkku voi olla, että jopa tuonne F8, no, tuli tämmönen lähetti D6, ehkä vähän se ehkä vaatimaton, daami E2 tuli. Nyt tuli daami F6 ja pitkä tornitus. Siinä on ainakin yritystä. Ja tosiaan Jyrkihän nyt saa silleen, välillä se voi pelaa rauhallisestikin, jos tuntuu, että joukkuista tarvii, mutta tarvittaessa, niin kyllähän se hyökkää. Ja tässä hyökkää tässä pelissä. No niin, nyt sitten tuli kunkku B1, ihan hyvä valmisteleva siitä, menee enemmän tai myöhemmin, me kannattaa mennä pois. Tietenkin suojaa myös ton, ja sitten ei tule täällä, ole täällä diagonaalilla enää, niin hyvä siitä. Ja nyt tuli B5, joka ei kyllä nyt saa tietokoneen suurta suosiota. Olisi ehkä voinut palata daami H6, tuoda ratsu F6 ja sitten katsoa, miten peli menee, mutta kyllä tässä valkealla etua on sittenkin. Tuli B5, lähetti tuli D3, nyt se on täällä diagonaalilla ja siellä se tulee toimia erittäin kivasti tässä pelissä. Ja nyt tietokone silleen tylyttää tätä asemaa siis, että valkealla on semmoinen 3-sotilaitu. Eli tässä se oli ihan nätti pelata tämä ratsu H5, tässä tulee daami H6, niin sitten vaan ratsu E5, ja tässä mikä tavallaan daami suojaa tuon ratsu, ja mustalla on erittäin huono asema, ja miten se muuten menee, ettei voi tota lyödä tonne tällä lailla, koska tulee näin, ja sitten tuleekin hyvin kaunis siitä, ai että, tosi kaunis, nätti. G4, se aina mulla särähtää niin kuin tonne sieluun toi G4, nyt se on hyvä. Eli nyt sitä aukeaa toi asema ja eihän tässä tule oikein mitään mustalla. Ei voi lyödä daamilla, kun tulee täältä näin ja silleen. G4, ai että. En tiedä, voi olla, että tää oli yksi syy, miksi ei tota tullut, että ei ehkä, en mä tiedä, mitä täällä nähtiin. Varmaan nähtiin paljonkin. No, mutta eihän tää nyt huono voi olla. Valkea valmistelee, ratsu H5, sitten otetaan G4 perää. Noin. Nyt tuli kunkku H8, mutta olisi pitänyt ehkä kuningattarella väistää. Ja ehkä hieman yllättäen sillä idealla, että jos tulee kuningatar, eikö mikä tuo ratsu H5, niin tuleekin daami G4. Nyt me estetään se G4 menemällä sinne. Ja nyt sitten voi olla, että pitää jopa tulla takas ratsulla. Ehkä. Niin tota, näin. Miten se muuten, jos vertaillaan? No, siinä menee David vaihtoon, joo, jos tulee ratsu E5. No, tuli kunkku H8, mutta nyt tää menee kyllä ihan huonoksi. Tuli G4, sitten torni G8, ei kyllä toimi yhtään. Mustan pitäisi yrittää. Tää oli kuitenkin se musta idea, mitä musta täällä pelaa, eli kuningintarpoa. Tätä olisi pitänyt yrittää syteen tai saveen, niin tätä pitää yrittää. Ja sitä ei oikein voi lyödä, koska sitten se vaan lyötäis. Ja jos daami lyö ratsun, niin sitten tuleekin tää torni H4 ja oi. Kuningatar menee, pakko uhrata kuningatar. Elikkä G4 aika hieno siitä. Ei vaikka mä valitsin tämän peli. No niin, ja sitten torni G8. Ja sit tässä olisi ehkä ollut yksinkertaisin voitto lyödä vaan F5. Näin helppoa se on. Ja jos musta menee lyömään tuo ratsu, niin sitten pistäpä tauolle ja mieti, miten tässä valkoinen voittaisi. Joo,
onneksi olkoon, jos lähdet siirron ratsu E5. Se on hyvin kaunis, jos kuningatar on kuningattaren, niin meillä on tuolla shakkimatti. Se on aika tyylikäs matti. Niin tämmönen vähän niin kuin paljastussiirto. Ja sit pitäisi pelata jotain, mutta tää on ihan selvä valkeen voitto. Mutta GLF5 tietysti musta voi pelata jotain muuta, mutta jos se pelaa jotain C5, niin eihän tää nyt ihan hirveän huono oo sitten valkeelle. Silloin näitä sotilaita ja voi edelleen pelaa ratsu E5. Tää ei toimi. Taas voitto on ehkä vieläkin tyylikkää mitä GLF5, mutta H3 niin hitaasti hyvä tulee. No niin, musta yrittää D-linjat saada jotain, mutta ei täällä oikeastaan ole mitään. No nyt tuli se lyönti. Mä en tiedä, tuliko tässä nyt jonkinlainen visio ja näkemys siitä, että tosiaan tää ei toimi edelleenkään. Voi olla. Mut sit voit tietysti kysyä, mitä olisi musta voinut tehdä tässä. No, tietokoneen mukaan parassa tori AF8, että tulla suojaa toi. Ja sitten se ratsu E5 voi olla kyllä hetikin hyvä, mutta se... Niin. No, tuli näin. Sitten tuli lyöti, sitten kuitenkin lyötiin takaisin. Tää nyt on ihan selvä peli oikeastaan. Tässä olisi voittunut ehkä helpommin. Tällä lailla lyödään tornit ja ratsu H4 ja toi tippuu. Ja se on sitä myötä selvä. Selvä peli. Ja ei tässä mitään vissi tornin kevittä voi pelata, kun voidaan silti lyödä se. Ja jos tänne mennään lyömään, niin sitten voidaan vaan lyödä. Ja oho, sieltä menee toi lähetti. No niin. Mutta mä tykkään tosi paljon, mitä valkea pelasta pelijatkonkin. Tuli ratsu E5, lyönti, torni löi, lähetti E7, lähetti löi F5, torni G8. Ja nyt tulee tosi nätisti. Siis mä arvostan, miten tavallaan nyt valkea vietään, kun ajateltiin, valkea oli tekemässä tavallaan mattia, nyt se vie semmoisen todella helposti voitettuun loppupeliin tämän peli. Eli tästä valkoinen ihan varmasti laski, että lyönti, jaamishakki, pakko laittaa melkein, tai ei ole itse asiassa pakko laittaa, pitäisi pelata ehkä kunkku F8, ja sitten tämä on aika ikävä, että tämä on pelata, mutta pakkohan se, että on jotain pelata, ja näin, mutta tuli dami väliin. Ja nyt tässä on tosi tyylikäs ja kaunis voitto. Kyllä tämä nyt muutenkin voittaisi, valkeahan tässä kuitenkin sotilas enemmän, mutta tämä ratsu F6-shakki on tosi niin kuin, I like this, tosi nätti, tietenkin se syödään. Ja valkee vaan lyö sen takas sotilaalla. Tässä on kiinnitys. Ja tää sotilas tulee olemaan iso ongelma mustalle. Ja sitten kun musta lyö kuningattare, me lyödään sotilaalla. Niin musta voi kyllä pelata H6. Mutta siihen se jääkin ne ilonaiheet. Valkee pelaa B4 blokkaa tuon. Niin mitäs tässä nyt olisi? Musta olisi yrittänyt pelata C5. Se olisi semmoinen jonkinlainen yritys. Ja sitten G5 jälkeen. Niin se liikuu mikään ja kunkku ei voi liikkua, kun toi tippuu aina toi H7. Eli tääkin on tosi ikävä ja helppo voittaa valkeilla, kun kunkku pitää suojella toi H7, ei se voi poistua minnekään. No niin, tuli H6, mutta nyt tulikin B4. Nyt ei sit pelatakaan sitä C5. Ja musta yrittää tulla tuo kuningasta, mutta hei, come on, eihän se pääse mihinkään. Ja tässä näin. Jotenkin, jos tää oli ihan oikeesti tälleen, että valkeavassa F3, niin taputukset sille. F4kin toki hyvä, mutta musta on vaan loppuu siirrot kesken ja ei tässä oikein mitään pysty musta tekemään. Eli tässä tuli luovutus. Jos tulee vaikka jos tulisi vaikka, mikä voisi tulla, lähti B7, niin sitten tässä on jopa kaunis voitto siitä, joka on tosi tyylikäs, joka olisi lähetti E6. Se voittaa nätisti, muun muassa. Tämä on ihan hirveä asema. Niin, tässä vaiheessa sitten musta päätti, että luovutetaan. Elikkä hieno juttu, hyvä kytis, hieno voitto. Ja mennään sitten tässä, yritän sitten JSM toista kierrosta vielä niitä pelejä lyhyesti analysoida sitten, mutta tämä oli tämmöinen yhden pelin analysointi. Tykkäsin tästä, miten tämä meni tähän loppupeliin ja miten valkeilla oli kaikki avaimet käsissä. Mustalla oli jäänyt avaimet jonnekin ihan muualle. Nätti voitto, hyvä kytis. Ja jos haluat peukuttaa, niin se ei ole kielletty. Se on ihan tossa. Näytö alhaalla peukku. Kiitos kaikille peukuttaneille jo näin etukäteen. Kiitos ja hei hei!